3, 2, 1. Aja 180. Vasen täys 140. Oikein 3, pomppu 160. Vasen 5, pitkä, kirraa kirraa. Jatkuu, oikein 4, pitkä, älä, pomppu. Oikein täys 100. Vasen laita, yli nypyyn, huomio, oikein 5, älä, kirraa kirraa, 100. Oikein täys. Jatkuu, vasen 5, sumppu, 200. Oikein laita, yli nypyyn, 120. Huomio, vasen 3, yli nypyyn, sido, jatkuu, vasen 5, yli nypyyn. Silta, oikein 6, kirraa. Huomio, yli nypyyn, jatkuu, oikein 3, kirraa, älä, 200. Vasen 3, älä. Oikein 4, pitkä, sumppu, kirraa lopussa. Oikein 6, 120. Huomio, vasen 1. Vasen 6, yli nypyyn, 100. Keskeltä, hyppy, 200. Huomio, oikea laita, yli nypyyn, vasen 3, kirraa, jatkuu, oikein 4, lyhyt, älä. Varo! Oikein 3, sumppu. Heti vasen 6, kirraa, jatkuu, oikein 3. Jatkuu, keskeltä, yli nypyyn, heti vasen 3, kirraa. Vasen täys, kirraa. Jatkuu, keskeltä, yli nypyyn. Oikein 6, yli nypyyn. Oikein täys, yli nypyyn. Maali.